Heippa kaikki ihanat valoystävät ja tervetuloa tähän tämän vuoden ensimmäiseen videoon. Ja koska tämä on tämän vuoden ensimmäinen video, niin mä haluan sydämestäni toivottaa jokaiselle paljon rakkautta ja rauhaa ja hyvinvointia, helppoutta ja keveyttä ja soljuvuutta tähän vuoteen. Kaikkea hyvää ja sitä oman valon esiin tulemista ja oman voiman ja oman sen rakkauden ja sielun energian esiin tulemista sinulle siellä, joka sinä oikeasti olet, se hurjan kaunis ja ihana ja loistava valo. Ja myös semmoinen pyhyyden energia tulee tähän, että se meidän elämä on pyhää ja kunnioitettavaa ja kaikki meidän ympärillä on pyhää. Ja sitä energiaa ehkä sitten toivotan tähän vuoteen ja mä oon itse ollut semmoisessa tosi vahvassa muutoksessa nyt tuosta viime syksystä lähtien ja no muutostahan tämä elämä vähän niin kuin kaiken aikaa, mutta sanotaanko semmoisessa erilaisessa muutoksessa ja me on ymmärtänyt sen, että meitä oikeasti sitoo aika monenlaiset sielun sopimukset ja niistä on sitten vapautunut ihan nyt myös tässä joulun ja uuden vuoden tienoilla tai oikeastaan tässä joulukuussa on ollut semmoista vahvaa muutoksen aikaa ja se on niin jännä, että kun se meidän valotaso nousee tai me noustaan vähän eri taajuuteen tai värähtelyyn tai miten nyt ikinä itse sitä haluatkaan kutsua tai miten sen haluat nähdä, niin siinä ei ole enää tilaa sille vanhalle ja siinä ei ole enää vaihtoehtoja sitä semmoista arpomista, että mä ehkä pitäisikö mun tehdä näin ja naurattaa, kun tämä kamera kallistuu kaiken aikaa. Mä nyt haluan korjata tämän, koska mä kerran otin uusiksi no niin, haluaisikohan hän nyt pysyä siinä. Niin nyt mä en ota uusiksi. Ja samoin, että on niin hyvin tyhjentynyt tuossa, että mikrofonia ei löytynyt mistään, että nyt mennään ihan tällä kameran mikrofonilla, puhelimen mikrofonilla, että katsotaan kuinka hyvin te sitten kuulette. Ehkä sieltä sen verran kuuluu, kun on tarpeen. Kun me noustaan niin kuin eri taajuudelle ja ollaan olemaan enemmän sitä valoa, sanotaanko nyt näin, niin siihen ei enää se varjo mahdu tai ei välttämättä varjo, mutta se semmoinen, mikä ei palvele meitä enää. Ja niinpä niitä sielun sopimuksia purkautuu ja se tuo semmoista vapautta, tosi suurta vapautta. Ja samoin myös, että jos ajattelet jossain työssä, joka ei vaan palvele enää, niin se tai mikä tahansa on ne ystävyyssuhteita, ihmissuhteita yleensä, tai vaikka semmoista jotain omaa tapaa toimia ihan arjessa, niin sitten ne ei vaan siihen tulee semmoinen jännä piste, että se ei vaan toimi enää. Ja sitten sitä voi joutua välillä vähän itkemään ja käymään semmoista omaa sisäistä kamppailua ja aika pohjallakin tuossa käytiin, mutta tiedättekö, että se on hyvä, että pohjalta on aina yksi mahdollisuus nousta. Se on ylöspäin ja kyse ei ole siitä, että käykö siellä pohjalla kuinka paljon rämpii, vaan että se, että sieltä sitten nousee ja löytää sen toivon ja ymmärtää sen, että se on aina sitä omaa matkaa ja omaa puhdistumista ja vapautumista vanhasta, että se ei liity niihin muihin tai niihin, jotka ehkä mahdollisesti tuo sitä esille meille. On ne sitten ihmisiä, asioita, tapahtumia, tilanteita tai ihan mitä vaan. Niin se on meissä olevaa sitä värähtelyä, joka nousee pintaan ja vanhoja juttuja ja menneitä elämiä tai sitten niitä rinnakkaistodellisuuksia, jotka siellä vaatii puhdistumista tai vapautumista, ihan miten nyt haluat sen sitten nähdä tai ajatella. Ja
sittenhän siitä kyllä tulee ihan uutta. Ja niin mulla on tässä nyt ollut, mä en sen takia tehnyt mitään videoitakaan, koska mulla on semmoista tosi tyhjää aikaa sitten sen jälkeen. Että on niinku ihan tyhjää. Ja nyt alkaa vähitellen syntymään niinku uutta. Ja se, mulla on ollut semmoinen mielessä, että miten tämä yhdistyy nämä kaikki, mitä sitten tavallaan tekee. Ja tavallaan opiskellut ja niin kuin, sitä omaa tavallaan tietotaitoa tai miksikä ihmeeksi sitä nyt kutsuisi, mutta miten sen sitten tavallaan yhdistää sen niin kuin, ehkä semmoisen voi sanoa välillä vähän ulkoisenkin tiedon ja tietotaidon siksi siihen omaan sisäiseen viisauteen ja että siitä tulee sitä omaa semmoista uniikkia tai ainutlaatuista semmoista, mikä on sitten se oma juttu. Ja nyt ehkä vähän siihen niin kuin päästään, on ajatus että rupean vähän harjoittelemaan semmoista, että miten se esimerkiksi vaikka niin kun sitten mulla on se ääni ja tämä pyhän hengen linja, niin miten ne sitten yhdistyy ja siitä tulee ehkä vähän erilaista omaa juttua sitten. Ja katsotaan nyt, mä tässä vähän semmoisia harjoittelen ja pidän tässä pienessä piirissä ja sitten katsotaan, miten mä niitä sitten tuon vähän sitten isompaan mittakaavaan ja mä oon saanut kokea tosi vahvoja semmoisia kokemuksia ja myös vähän semmoista sen energiarajan ylitystä ja se on todella kaunista ja ihanaa mutta sitten on halu olla kyllä täällä todellisuudessa tekemässä jotain ihania ihmisyyden juttuja, mutta niitä varmaan enemmän ja Matkalla Valo-ryhmä varmaan starttaa uudestaan helmikuussa, näin mulla on nyt ajatus, mutta katsotaan nyt sitten vielä. Ja siinä ehkä tulee olemaan sitten jotain tuommoista vähän ihan uutta. Ja sitten se liittyy kuitenkin aina siihen, että mä rakastan itseni, mä näen itseni siinä valona, jonka mä olen. Ja mä löydän itsestäni sen rauhan ja tasapainon sitten se liittyy varmasti sielun suunnitelmaan ja siihen elämän tehtävään sitten, ja että se syvenee ja ehkä aukeaa ja selkiytyy tai sitten pääsee ihan uudelle tasolle. Mun hiukset on nyt ollut ihan villit ja ne ei nytkään pysy kyllä mihinkään, että ehkä tämä on vähän sitä semmoista, että vapautuu vanhasta ja vähän villiytyy. Vähän villisana on nyt vähän semmoinen, että siitä voi tulla ihmisille erilaisia mielikuvia, mutta on vapaa siitä vanhasta. Ja se liittyy vaikka myös talouteenkin, että voi ajatella, että on vapaa, taloudellisesti vapaa. Ja siitä voitte ruveta nyt ajattelemaan, että mitä se voisi, mitä kun rupeaa miettimään sillä, että on sielun tasolla vapaa ja on taloudellisesti vapaa ja on henkisesti vapaa. Ja tämmöisiä juttuja ehkä. Ja myös jotenkin siihen ääneenkin, että äänellähän voidaan tietenkin sitten yhdistää meitä eri värähtelytaajuuksiin. Joo, että semmoista uutta sitten varmaan pukkaa jotain. Katsotaan, ei voi tietää. Ilolla otan kaikki uudet ihanat jutut kyllä matkaan mukaan ja olen niin onnellinen, että saan välittää sitä niin kuin pyhän hengen valoa ja rakkautta ja parannusta ja sitä sielun valoa sitten jakaa toisille. Ja jos sitä joku saa jotain apua ja hyötyä, että pääsee sillä omalla matkalla eteenpäin, niin se on aina ihan suuri siunaus. Ja nyt me voitaisiin tehdä semmoinen lopuksi, kun mulla tuli semmoinen eilen aika vahvasti mieleen, kun mä oon tehnyt jo pitkään. Aika vahvasti tämmöinen rakkaus tuli taas niin hetken liikutti, mutta ja semmoinen siunauksen energia tähän kaikille, mitä me tehdään yhdessä kaikki. Jokainen te siellä omalla sarallanne, vaikka ette tekisikään silleen näkyvästi mitään, vaan te teette niin sanotusti valotyötä, vaan te teette siinä omalla sarallanne ja omalla paikallanne just sitä oikeaa, mikä on siinä hetkessä. Viette sitä valoanne sinne, minne on tarvis. Ja tehdään todellakin niin semmoinen harjoitus tai
tai semmonen energiajuttu, missä suljetaan vähän. Mä aina sanon niitä, että ne on energiakanavia, ovia ja ikkunoita, jotka vie meiltä energiaa tai on matala energisiä. Ei palvele meidän sielusuunnitelmaa enää, niin niitä voidaan pyytää sulkeutumaan. Ja rakkaudella tehdään kaikki rakkaudesta, myötätunnesta ja myös kiitollisuudesta käsin, että ne on aina meille opiksi ja sitten ne kuuluu aina siihen hetkeen, että mikään ei ole koskaan väärin, kaikki on aina oikein ja hyvin, vaikka ne ei niin kuin näyttäisi ihan sillä hetkellä siltä. Ja koska esimerkiksi joskus kun voi käydä niin, että yhtäkkiä tuntee olonsa aika väsyneeksi, tai sitten vaikka tulee vaikka kiukkuseksikin tai rupeaa tulemaan niin kuin huolestumaan asioista, niin silloin saattaa olla siinä vähän jotain vierasta energiaa. Ja se voi ihan tulla silleen, että joku ihminen ajattelee meistä jotain. Ei niin puhdasta ja rakkaudesta, koska se on inhimillistä. Että ei tässä nyt itsekään olla ihan vielä kaikin ajatuksen täysissä rakkaudessa. Että se on ihan kuuluu tähän meidän maanpäälliseen oppimiskokemukseen. Mutta sitten kun me vähän suljetaan niitä energiakanavia ja sitten siinä voi olla jokaisella erilaisia menetelmiä, ja yleensäkin voi pyytää arkkeenkelin suojia itselleen ja muuta, mutta että sitten tavallaan kun rupeaa enemmän vastaavia siitä omasta valosta. Mutta kyllä niitä silti saattaa tulla tuolta erilaisista jutuista semmoisia energiakanavia, niin tehdään semmoinen niiden sulkemisharjoitus ja katsotaan mitä siihen nyt sitten tulee. Ja aloitetaan sillä, että keskitytään tähän hetkeen, voit laittaa silmät kiinni. Ja vie vaikka huomio siihen sun hengitykseen ja voit vaikka ajatella, että hengität rajatonta rakkautta sisään ja ulos. Myötätuntoa ja hellyyttä. Voit sanoa itsellesi, että tänään olen myötätuntoinen itselleni. Tänään olen lempeä itselleni ja rakkaudellinen. Ja miten toimin, kun olen lempeä itselleni ja myötätuntoinen. Sitten mä pyydän jokaisen omaa enkeliä laittamaan meidän ympärille enkelienergiakuplan ihan tuolla auran ulompien kerrosten ympärille. Ja yhdistävä meidät maan keskustaan, maan sydämeen ja valon, korkeimman ja puhtaimman valon, rakkauden, älykkyyden tai lähteen tai Jumalan sydämeen, miten haluat sen sanoa. Et me ollaan täydesti linjassa niin maan kuin taivaan välillä. Ja pyydän pyhän hengen siunausta, suojausta ja valokanavaa tähän hetkeen. Pyydän pyhän hengen siunausta ja suojausta meille jokaiselle, sinulle ihanalle, kauniille sielulle, rakkaudelle ja valolle, loistavalle rakkaudelle valolle, joka sinä olet. Ja pyydetään se myös ihan tähän videolle. Sitten mä kutsun nyt, tai tehdäänkin ensin niin, että sä voit ajatella, että sä kutsut itsesi tähän hetkeen. Ja mä usein teen sen niin, että mä sanon, että kutsun nyt kaikki ajatukseni, tunteeni, energiani tähän hetkeen. Tätä voi sanoa ihan mielessä. Kutsun nyt kaikki ajatukseni, tunteeni ja energiani tähän hetkeen. Kutsun nyt kaikki ajatukseni, tunteeni ja energiani tähän hetkeen. Tai jos tuntuu oikeammalta, niin voit sanoa vaikka, että kutsun itseni tähän hetkeen. Ja sitten mä pyydän paikalle rakkauden enkeleitä ja lohikäärmeitä ja yksisarvisia. Ne voi olla meidän omia yksisarvisia, meidän omaa enkeliä ja sitten rakkauden enkeleitä ja lohikäärmeitä. Ja sen voi tehdä niinkin, että sä sanot ihan itse tämän, mutta pyydetään. Mä oon kyllä ennen videoa pyytänyt, että kaikki tapahtuu.
niin kuin on armolain alaisena meidän jokaisen sielun suunnitelman kannalta oikein ja mahdollista kaikkien korkeammaksi parhaaksi. Mutta me pyydetään nyt, että ne rakkauden enkelit ja lohikäärmeet, tai sitten sä voit itse sanoa, että suljen kaikki ne energiakanavat, ovet ja ikkunat, jotka vievät minulta energiaa tai ovat matalavärähteisiä, eivät ole puhdasta valoa ja rakkautta. Tai pyydät rakkauden enkelit ja lohikäärmeet ja yksisarvet, sulkekaa kaikki ne energiakanavat, ovet ja ikkunat, jotka vievät minulta energiaa tai eivät ole sitä puhdasta valoa ja rakkautta. Ja rakkauden enkelit ja lohikäärmeet, yksisarviset, täyttäkää se kaikki tila sillä puhtaalla valolla, rakkaudella, armolla ja parannuksella, omalla energiallanne. Ja täyttäkää ne energialinjat myös sinne energialinjan alkulähteeseen saakka, niin kuin on meidän ja kaikkien osallisten. Eli ne, mihin ne energiakanavat ja linjat menee, kaikkien osallisten korkeimman hyvän sielun suunnitelman mukaan oikein ja mahdollista kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Ja ne täytyy rajoittamalla rakkaudella, valolla, armolla, parannuksella. Ne kaikki energialinjat. Ja se, jos se on esimerkiksi toinen ihminen, sielu, josta se tulee, asia, tilanne, paikka. Jos se haluaa ottaa sitä valoa ja rakkautta vastaan, niin hän voi sitä ottaa, mutta se menee niin kuin on oikein. Kiitos rakkaiden enkelit ja lohikäärmeet, meidän omat enkelit ja yksisarviset, kun täytätte valolla ja rakkaudella parannuksena kaikki kohdat meidän energiakentistä, sakroista, energiakehoista, kaikkialta mistä nuo energialinjat lähti tai niitä ovia ja kanavia ja ikkunoita oli. Korjatkaa, eheyttäkää ne. Nostakaa niiden energialinjojen värähtely korkeammaksi mahdolliseksi, että ne muuttuu valoksi ja rakkaudeksi. Ja kaikki ne energialinjojen kohdat, meidän aurat, energiakehot ja kentät tai sakroihin, jos ne menee, niin ne on ehjiä, ehyitä. Eheyttäkää, parantakaa meidän energiakentät, auran kerrokset, sakrat. Niistä kohdista täysin ehyiksi, täysin puhtaiksi ja kirkkaiksi, niin kuin nyt on oikein, tähän hetkeen. Kiitos rakkauden enkelit ja lohikäärmet, yksisarviset, täyttäkää meidän kaikki sakrat, kaikki sakrajen kerrokset, osat, tasot. Rajoittamalla rakkaudella, valolla ja parannuksella ja nostakaa meidän sakrojen värähtely korkeampaan mahdolliseen meille juuri sopivaan, tällä hetkellä sopivaan, optimaaliseen värähtelyyn. Tasapainottakaa meidän sakrojen värähtely täydellisen tasapainon ja harmoniaan niin horisontaalisesti kuin vertikaalisestikin. Täydelliseen linjaan maan keskustaan ja alkulähteen väliin. Ja kiitos rakkauden enkelit ja lohikäärmet, yksisarviset, täyttäkää meidän keho, fyysinen keho, kaikki solut, kaikki fyysisen kehon osat, tasot, kerrokset, kaikki mitä meillä kuuluu fyysiseen kehoon, niillä omalla valolla, rakkaudella, armolla, parannuksella, ylösnousemusenergialla. Ja täyttäkää kaikki meidän auran kerrokset, kaikki energiakentät, hienojakaisemmatkin osat, tasot ja kerrokset. Rajoittamalla rakkaudella, valolla, armolla, parannuksella, hyvinvoinnilla. Ja kiitos, tasapainottakaa meidän kaikki kehot, kaikki energiakentät, kaikki osat, tasot, kerrokset, mitä meissä on. Ja hienojakaisemmatkin osat.
täydelliseen tasapainoon ja harmoniaan niin, että energia virtaa täydellisessä tasapainossa ja harmoniassa meidän kaikkien sakrojen, kaikkien kehojen, energiakenttien, kaikkien meidän olemuspuolten välillä. Pyydän Pyhän Hengen siunausta ja valoa ja rakkautta virtaamaan meille jokaiselle, niin kuin nyt juuri tässä hetkessä on oikein ja sopiva. Eheyttä, parannusta, kokonaiseksi tulemista. Ja sen valon ja rakkauden, sydämen energian, sielun energian, korkeimman minän, kosmisen tiedon ja viisauden energian esille nousemista. Siunauksia tälle vuodelle, sinun omalle valon matkallesi. Paljon rohkeutta ja voimaa, uskallusta. Iloa ja inspiraatiota. Vastaanottamista. Uusien asioiden vastaanottamista ja vanhasta irti päästämistä lempeydellä ja rakkaudella. Vapautumista. Hyvin monella tasolla vapautumista. Vanhan taakse jättämistä rakkaudella. Ja kaikki se, mitä jos ehkä tunnet vanhaa tai jää tonne taakse, niin siunataan se rakkaudella. Rakkauden enkelit ja lohikärmet yksilölliset, kiitos, täyttäkää kaikki tuo vanha energia valolla ja rakkaudella. Ja me voidaan itse siunata se rakkaudella, lähetä sydämestä rakkautta kaikkeen vanhaan, kaikki mikä tuntuu, että vähän sanotaanko karhentaa, painaa, ei tunnu sopivalta ja olevalla niin kuin itsen kanssa linjassa olevalta. Lähetä sydämestä rakkautta ja siunauksia kaikille sille. Ne kaikki kuuluu meidän elämään ja palvelee meitä. Ja me voidaan olla myös kiitollisia, kun ne tulee esiin. Koska sitten me voidaan niistä vapautua ja päästä eteenpäin. Kiitos meidän omat enkelit ja yksisarvisesti asetatte meidän sakrat ja aurat sopivaan kokoon ja laitatte omat energianne niin meidän ympärille ja pidätte meidät suojassa ja turvassa ja yhteydessä maan ytimeen, maan ykseyskenttään ja alkulähteen ytimeen ja sinne ykseyskenttään. Kiitos, kiitos, kiitos kaikille valo-olennoille, jotka olitte tässä mukana. Ja voit avata silmät ja tulla tähän hetkeen. Ja tapahtui joku tommonen jännä mielenkiintoinen juttu. Tuossa tuuli, kun aloiteltiin ja oli kaikenlaisia ääniä. Ja nyt kaikki hiljeni. Tässä on ihan hiljasta ja muutama lumihiutale tuossa laskeutuu. Tuli ihan jotenkin tämmönen täydellinen hiljaisuus. Mä toivotan sulle sydämestäni paljon valoa ja rakkautta. Kaikkea hyvää ja katsotaan mitä tämä vuosi tuo tullessaan niin kollektiivisesti kuin meille jokaiselle. Ja otetaan se vastaan rakkaudella ja suurella luottamuksella ja nimenomaan se luottamuksen energia on nyt tosi vahvana. Kaikki on aina hyvin ja oikein. Moi moi!